Rauha teille tänään iltapäivällä. Miellyttävä nähdä teitä näin paljon täällä koolla yhdessä. Toivottavasti te ette kaikki tuu rukousjonoon. Joo, me Alpon kanssa niin monta kertaa paitamme kastelleet ja niin märällä paidalla aina täältä kirkoista, eihän nää kirkkoja kuin halleja, halleista lähteneet, että joskus kun näkee ison kansanjoukon ihan pelästyy, että voi hyvänä aika, tuleeko nuo kaikki rukousjonon ihmiset. Ja siitä huolimatta me haluaisimme jokaista ihmistä auttaa niin pitkälle kuin ihminen voi. Mutta Herrahan se tuo sitten sen lopullisen avun, sillä Raamattu sanoi, että apu on sankarin kädessä. Amen. Ja tämä sankari on Jeesus Kristus, Jumalan ainosyntyinen poika. Veljet tuossa mainitsi ja teidänkin käsienne siinä nostattelivat, että pitäisi niin kuin toistekin täällä olla. Siinä on määrättyjä vaikeuksia, kun tämä seurakunta on tullut niin perin suureksi. Laidasta laitaan tätä pientä maapalloa. Tänäkin vuonna minä olen ollut jo Australiassa, 2 kertaa Amerikassa, Uruguayssa, Argentiinassa, Floridassa, 2 kertaa Kanadassa, Ranskassa, Saksassa, 4-5 kertaa Ruotsissa ja mitä lie vielä. Ja sitten taas pitäisi ensi kuussa lähteä. Alpo menee ensin yksin Saksaan, sitten me menemme yhdessä Saksaan. Ruotsissa on 1 viikko siellä. On semmoinen 6000 hengen jäähalli Jönköpingissä, jossa yritämme pitää kokouksia. Sitten lokakuussa Ranskaan, Lyönin kaupunkiin sinne Sveitsin rajalle. Marraskuussa pitäisi mennä vielä Israeliin. Marraskuussa pitäisi mennä Afrikkaan. Ja kaikkina tiistai-iltona pitäisi olla vielä Lapualla. Että jos höppänöitä on maailmassa, niin tässä on yksi. Jos ette ole ennen höpöryä nähnyt, niin nyt näette. Niin. Ja sittenkin vielä jotkut vaikka loukkaantua, että kun ei meille tulla. Niin. Ja lisätkää viikkoihin päiviä ja kuukausiin viikkoja, niin sitten se voisi paremmin järjestyä. Tämä on nyt tämä elämän rytmi tällaista niin kauan kuin Jumala sen suo. Ja se voi olla, että me hiljalleen irtaannumme täältä Suomesta ja yhä enempi alamme mennä tuonne Keski-Eurooppaan päin. Koska Jumala on yhtäkkiä vetänyt ovet ja verhot auki tuolla Euroopan katolisissa maissa, kuten Ranskassa, Saksastakin on 1/2 katolilaisia. Ja niissä maissa siellä ja ne niin mielellään ottaa vastaan. Siitä huolimatta, vaikka ne ovat katolisia maita. Mutta Jumala on avannut ovet Eurooppaan. Ja tuossa vaan 1 500–2 000 kilometrin päässä, kun muutama tunti istutaan lentokoneessa, on kaupunkeja, jossa asuu 1–2 miljoonaa ihmistä kaupungin vieressä. 450 miljoonaa ihmistä. Aivan tuossa käden ulottuvilla, jotka eivät tiedä Jeesuksesta yhtään mitään. On laskettu, että Euroopassa on noin 400 miljoonaa ihmistä, jotka eivät ole kertaakaan elämässään vielä avanneet Raamatun kansia. Se on järkyttävää, eikö totta? Se on järkyttävää. Me ajattelemme lähetyskenttiä, että ne on vaan tuolla jossakin kaukana Afrikan viidakoissa ja siellä Intian helteessä ja siellä. Meillä on yhtä pimeää, kun me ajamme tuosta Itämeren ylitse Tanskasta eteenpäin, niin on yhtä pimeää, kun menisimme mihin tahansa Afrikkaan. Yhtä tietämätöntä pelastuksesta. Niillä on leipää, niillä on rahaa, niillä on teollisuutta, niillä on kulttuuria, niillä on valuuttaa, niillä on yhtä ja toista antaa maailmalle. Mutta niiltä puuttuu eräs, ja se on sanoma Jeesuksesta, Kristuksesta, Jumalan ainosyntyisestä pojasta. Ja mitä minä nyt olen maailmaa kiertänyt, minä olen joka laidalla käynyt niin pitkään, että kun maata on mihinkin suuntaan olemassa tämän maapallon päällä.
niin missään minä en ole löytänyt valtakuntaa, enkä ole tietoinen valtakunnasta, jossa olisi niin pienessä kansassa niin paljon uudesti syntyneitä ihmisiä kuin Suomessa. Suomessa on kaikkien eniten uudesti syntyneitä ihmisiä maailmassa, yhdessä tällaisessa pienessä valtakunnassa. Et se on valtava Jumalan armo, että Jumala on katsonut tämän pienen kansan puoleen. Jo menneinä vuosikymmeninä ja jopa menneinä vuosisatoinakin, aina silloin tällöin, Jumalan tuulet ovat puhaltaneet taivaasta alas tänne. Ja herätysliike toisensa jälkeen on vyörynyt eri paikkakunnilla, eri kaupungeissa tässä maassa. Ja nyt jälleen tämä uusi aalto, joka on taivaasta tullut, koskettaa rajalta rajalle, päästä päähän tätä valtakuntaa, jokaista tölliä, jokaista mökkiä, jokaista torppaa. Jokainen ihminen, jos haluaa, voi pelastua tässä maassa. Sillä ei olemassa yhtään ainoata ihmistä Suomen maassa, joka ei olisi kuullut sanaa Jeesus Kristus, Jumalan poika, joka pelastaa. Ne ovat sen lukeneet, ne on kuulleet sen radiosta, televisiosta. Jokainen on tietoinen, että Jeesus Kristus, Jumalan poika, on kuollut ja ylös noussut ja elää tänä päivänä. Se on toinen asia. Haluavatko ihmiset uskoa häneen, ottaa hänet vastaan ja pelastua? Mutta me kiitämme niistä tuhansista ja tuhansista ja tuhansista ihmisistä, jotka ovat antaneet sydämensä ja elämänsä Jeesukselle ja ovat kokeneet uuden elämän häneltä. Se on armoa Jumalalta. Meillä on kiitoksen aihetta Herralle siitä, mitä Herra on tehnyt menneinä vuosikymmeninä ja siitä, mitä hän tekee tänään tämän kansan keskuudessa. Ja voi olla mahdollista, että Jumala voi tehdä vielä suurempia tekoja tämän kansan keskellä. Jos kansa nyt ihmettelee, että sairaita parantuu ja syntisiä pelastuu, ja ihmisiä täytyy pyhällä hengellä ja ihmettelevät, että Jumalan voima on niin väkevä, että ihmiset maahankin tipahtelee Jumalan voimasta. Mutta ei tämä ole vielä kaikki. Kun me luemme Raamattua apostolien tekoja, niin me näemme, että Jumala voi tehdä vielä voimallisempia tekoja. Se voi tulla jonakuna päivänä sellainen Jumalan voima, että käsky sanalla sanotaan halvaantuneelle nouse ylös ja se hypähtää silmän räpäyksessä pystyyn. Voidaan sanoa ihmiselle, joka istuu tuolissa rampana, nouse ylös Jeesuksen nimessä ja se nousee. Tämä päivä voi tulla ja se voi olla oven edessä ihan. Minulla ei ole voimatekojen lahjaa, että minä voisin sanoa halvaantuneelle, että nouse Jeesuksen nimessä tuosta ylös. Minulla ei ole sellaista voimatekojen lahjaa. Se, että niitä on noussut henkilöitä, jotka ovat jättäneet nuo pyörätuolinsa ja lähteneet kävelemään, ja kainalosauvansa ja lähteneet kävelemään, ja kävelevät tänä päivänä, se ei johdu siitä, että minulla olisi voimatekojen lahja, vaan se johtuu vain siitä, että Jumalan henki on tullut niin voimallisesti näiden ihmisten ylle, ja he ovat kokeneet sen, ja ovat nousseet ylös. Mutta sitten on erikseen vielä, kun Jumala varustaa palvelijansa erilaisilla armolahjoilla. Ja yksi niistä on voimatekojen lahja, niin kuin Pietarilla oli, kun hän käveli kauniin portin pielessä. Niin hän sanoi rammalle, Jeesuksen Kristuksen nimessä, nouse ja käy! Ja se tapahtui. Sillä hänellä oli voimatekojen lahja. Minulla ei ole sitä. Eikä minulla ole muitakaan lahjoja. Ei tahdo aina olla edes unilahjaa. Tämä lenkille yrittää mennä, että saisi unilahjaa. Se menee näissä halleissa unilahjat, kyllä, kun täällä puoleen yöhän hikoilee. Kuukausi tolokulla, niin kyllä unilahjat katoo varmasti. Ja sitten painaa omaa tuntoa ja sielua ja sydäntä vastuu ihmisistä, jotka kaukaa ja läheltä tulevat kokouksiin. Sairaina, onnettomina, pelokkaina, väsyneinä, uupuneina. Mitä moninaisimmassa synneissä, ristiriidoissa, kotona kaikki on sekaisin ja elämä on risana. Se on kuin muinainen Eurooppa 30 vuotta sitten raunioida koko elämä. Ja tietää, että näiden ihmisten elämä voi hetkessä muuttua, jos he saavat kosketuksen elävään Jumalaan. Niin siinä on vastuu näistä ihmisistä. Se ei ole leikkiä tämä meidän työ, vaikka me hymyilemme ja nauramme, koska evankeliumi on ilosanoma, mutta siinä on vastuu niistä ihmisistä, jotka tulevat kuuntelemaan, että he saisivat avun Jumalalta. Ja että heidän silmänsä ja katseensa
kääntyisi elävään, ihmeitä tekevään Jumalaan, koska häneltä yksin tulee apu. Ja ihmisen sisäiseen maailmaan syntyy usko Jumalan sanan ja Pyhän Hengen kautta. Ihminen kun kuuntelee Jumalan sanaa, kuuntelee Jumalan ihmetekoja, voimatekoja, tunnustekoja, mitä Jumala on tehnyt, niin ihmisen sydämessä syntyy usko. Ja hän alkaa uskomaan, no sittenhän Jeesus voi tehdä tuon asian minullekin. Sittenhän Jeesus voi minuakin auttaa. Niin kuin Keurulla juhannuksena olimme silloin siellä konferenssissa. Ja minä yritin puhua siinä radiossa sitten jotakin. Ja kerroin siinä lopuksi 3 parantumistapausta, jotka oli tapahtuneet. Niin minä sain jäljestäpäin kirjeen eräältä henkilöltä, joka, jos minä olet oikein muistan, oli jo yli 80 vuotta vanha. Hän oli ollut jo rampa vuosia ja vuosia, minä en muista sitä aikaa, oliko se peräti 15 vuotta, aivan kainalosauvojen varassa. Eikä mitään työtä, eihän jaksanut eikä voinut tehdä. Hyvä, kun pystyi liikkuilla kainalosauvoilla. Hän oli istunut sohvalla, kainalosauvat siinä vieressä. Ja kuunteli radiota. Ja kun tulin siihen kohtaan, jolloin minä kerroin nuo 3 parantumistapausta, niin tuon vanhuksen sydämessä oli yhtäkkiä vaan syttynyt usko. Se vain tuli usko. Ja hän oli sanonut vain näin. No sitten Jumala voi tehdä tuon minullekin. Pukkas kainalousauvat syrjään, nousi ylös, lähti kävelemään. Ja nyt hän pyöräilee siellä kylällä polkupyörällä, käy asioilla. Ja hoitelee pientä taloustehtäviä siellä sisällä. Ja ihminen yli 80 vuotta vanha. Enkä minä ole tähän päivään mennessä nähnyt tätä ihmistä. Minä vain luin hänen kirjoittamansa kirjeen, mitä hän kertoi elämästään ja menneisyydestään. Ja miten kaikki on tapahtunut. Usko tuli. Mutta mistä se usko tuli tämän naisen sydämeen? Hän kuuli Jumalan ihmeteoista. Hän kuuli, mitä Jumala teki. Ensiksi minä puhuin Raamatun ihmeistä, mitä Jumala teki eräälle naiselle, kun Jeesus parasi. Ja sitten, mitä Jeesus oli tehnyt tässä maassa 3 ihmiselle. Usko tuli hänen sydämeen. Sitten Herra voi tehdä tuo minullekin. Aamen. Ja Herra teki sen. Jos sinun sydämessä syntyy usko tänään tässä kokouksessa, että Jeesus haluaa parantaa sinut, ja hän voi sen tehdä, niin kuule, se tapahtuu. Se tapahtuu. Raamattu sanoo, niin kuin sinä uskot. Niin sinulle tapahtuu. Niin kuin sinä uskot, sinulle tapahtuu. Onhan Herra niin armollinen, että on parantanut monia ihmisiä, vaikka niillä ei ollut uskoakaan. Se on kyllä jotenkin vaikea ymmärtää, että kääntymätön mies tai nainen tulee kokoukseen. Joko ikinä ennen ollut minkäänlaisessa herätyskokouksissa. Ja vielä vastahakoisesti tulee. Niin kuin jotkut on kertoneet, miten vastahakoisesti he tulivat. Mutta kun toiset vaan jankkas, niin viimein tuli lähdettyä. Ja tulee sinne, istuu siellä yleisön joukossa. Ja kun tullaan kokouksen loppuosaan, Jumalan voima lankee ylle ja parantuminen tapahtuu hetkessä. Ja uskoon tuleminen tapahtuu vasta jäljestä päin. Se on kyllä käsittämätön asia. Mutta Herra vain osoittaa armoansa ja rikkauttansa ja hyvyyttänsä ihmislapsia kohtaan. Minäpäs kerron yhden tapauksen, miten Jumala voi toimia. Ja tämä voi synnyttää sinussa uskon. Minä olen ollut kuuntelemassa muutamia kertoja Katri Kuhlmannia. Tässä kokouksessa en ollut minä, vaan tämä minun entinen hyvä työtoverini Kari Harri, joka työskentelee Uudella Kinjalla. Hän tuli lomalle, mutta hän tuli Amerikan kautta. Hänen veljensä, joka on lääkäri, siellä maksoi, että hän voi matkustaa sieltä kautta sitten lomalle Suomeen. Muutenhan se joskus on aika vaikeaa. No niin. Ja sitten hänellä oli tilaisuus vierailla Katri Kuhlmannin kokouksessa. Ja niissä hän oli aina kansaa, että ihmisiä aina jäi suuret joukot ovien ulkopuolelle. Ja jos kokous alkoi 2 sunnuntaina iltapäivällä, niin lauantaina jo 8 aikaan illansuussa saattoi ihmisiä mennä jonoon. Ja makailivat kadulla odottaa, että ne on valmiina oven edessä aamulla. No se tapa käy siellä lännellä, kun siellä on lämmin. No niin, tämä kokous oli suuri kokous. Siellä oli tuhansia ihmisiä. Oli paljon ihmisiä, jotka istuivat
rullatuoliaissa siellä edessä ja siellä takaosassa. Ja Katrin Kuhlman puhui siellä. On puhunut jo jonkun aikaa. Ja Jumalan henki vaikuttaa siellä. Yksi ja toinen alkaa siellä loppuvaiheessa parantumaan. Siellä peräosassa, aivan siellä sisäänkäynnin läheisyydessä on eräs mies, joka istuu rullatuolissa. Kääntymätön mies. Hänet oli kaukaa tuotu sinne ja hän oli väsynyt matkasta, kun sehän on vaikea liikkua tuolla tavalla, vaikka toiset auttaa. Niin hän nukahti siihen rullatuoliinsa. Eikä kuullut Katri Kuhlmannin saarnaa ollenkaan. Yhtäkkiä siinä, kun Katri puhuu siellä yleisölle, niin sieltä perältä alkaa kuulua aikamoista ääntä. Ja siellä yksi mies hyppelee siihen. Katri Kuhlmann oli hyvin tarkka siitä, että kokouksessa piti olla tavattoman hyvä järjestys. Hän kysyi, mitä siellä perällä on? Mikäs meteli siellä? Mitä siellä on tapahtunut? Siellä mies sanoi, minä olen parantunut, minä olen parantunut, minä olen parantunut. No, tule tänne lavalle ja kerro. Ja mies tulee sieltä puoli juoksua tuon suuren hallin poikki ja tulee tänne lavalle ja kertoo, että hänen tuolinsa on tuolla. Ja hän on istunut rullatuolissa, minä en tiedä kuinka kauan hän on siinä joutunut olemaan. Ja sanoi, että hän tuli tänne kokoukseen, että tuotiin tänne. Ja sanoi, että minä nukahdin tuolla rullatuolissa. Ja yhtäkkiä vaan voima tuli minun päälleni ja minä parannuin. Ja nyt minä olen terve ja hypähtelee siellä mikin edessä. Katri Kuhlmann kysyi, no haluaisitko sä nyt sitten antaa elämäsi Jeesuksellekin? No haluan minä antaa elämäni Jeesukselle. Ja mies pelastui. Katrin sanoi yleisölle, te näette nyt, että Katrin Kuhlmann ei paranna ketään. Tämä mies nukkui tuolla rullatuolissa, eikä kuullut edes minun saarnaani, ja nyt hän on tässä terveenä. Se on niin voimakas todistus siitä, että se on Jeesuksen lähettämä pyhä henki, joka parantaa sairaita ihmisiä. Ja se voi tapahtua missä tahansa, missä ihmisiä on kokouksessa. Se voi tapahtua jopa oven ulkopuolella. Niin kuin Alpon kanssa olimme Porissa, ei nyt viime, mutta edelliskerralla. Ja sinnehän tuli niin paljon kansaa sitten, että siellähän jäi suuri joukko sinne kadulle, kun vahtimestarit sitten sulki ovet. Siellä oli eräs naishenkilö, joka oli tullut sinne, minä en tiedä kuinka kaukaa, hän kirjoitti meille kotiin vaimolleni kirjeen ja kertoi tästä, muutenhan me emme olisi tienneetkään sitä asiaa. Hän oli jäänyt myöskin sinne lasioven taakse, eikä päässyt sisälle. Tämä oli hyvin sairas. Kokous on alkanut siellä sisällä, ja hän on siellä lasioven takana sairaana, ja itkee, että kun hän ei pääse edes sisälle, vaikka hän on näin sairas. Ja kun hän itkee siinä, ja siitä lasiovesta hän vähän näki sinne eteeseen ja näkee siellä yleisöä. Niin yhtäkkiä, aivan kuin sisäinen ääni, sanoo hänelle. Mutta onhan Jeesus yhtä hyvin täällä oven ulkopuolella. Arvaa, mitä tapahtuu. Pyhä henki laskeutui hänen päällensä ja Jumalan voima meni hänen ruumiinsa lävitse siinä. Ja hän parantui siinä silmänräpäyksessä siellä suljetun oven takana. Meni kotiinsa, oli terve. Voi alkaa tehdä töitä. Ja sitten hän kirjoitti vaimolleni kirjeen ja kertoi tästä ihmeestä, mitä hänelle tapahtui siellä oven takana. Hän ei kuullut yhtään meidän saarnaamme, koska sinne oli pitkä matka ja ovet oli vielä siellä välissä. Mutta mitä tapahtui? Jeesus, sinähän olet täällä oven takana yhtä hyvin. Ja silloin ihme tapahtui. Jokin vaan laukesi hänen sisimmässään ja usko syntyi ja Jumalan voima toimi ja hän parantui. Se on niin järjelle jotenkin käsittämätön tämä asia ja sen tähden viisaitteen ja monien, jotka pitävät itseänsä erikoisen oppineina ja korkia-arvoisina ja vähän meitä tavallisia rahavaita ja lammespaimenia yläpuolella, niin niiden onkin niin vaikea käsittää, kun tämä ei oikein sovi järkeen. Mutta katsos, kun tämä ei olekaan ihan nyt järkeen käypä asia. Tämä on sydämeen käypä asia. Vaikka järjellä tietää sitten kaikki tähtien luvut ja tähtitarhojen liikkeet, niin ei se nyt vielä auta sydäntä. Mutta jos sydän
avautuu Jeesukselle. Sydän puhdistuu uskon kautta Jeesukseen, Kristukseen. Ja sydämen usko saa yhteyden elävään Jumalaan. Ja Jumalan ylösnousemusvoima kosketaan ihmistä. Silloin tapahtuu ihme. Ei se vaadi mitään merkillistä järkeilyä ja ihmettelyä, kun usko syntyy ihmisen sydämessä. Pietari, kun kertoi sitten siellä kauniin portin pielessä, kun ihmiset kerääntyi suurin joukoin sitten temppelialueella katselemaan sitä miestä, joka oli parantunut siellä kauniin portin pielessä. Että miten tämä mies kävelee? Tämähän on ollut yli 40 vuotta rampa. Miten, ei kun 38 vuotta se taisi olla, vaan 40, mä en muista nyt, yli 40 vuotta se taisi olla. Miten tämä kävelee? Tämähän on se, joka kerjäsi. Me tunnemme tämän miehen. Siellähän se on istunut ja kerjännyt. Miten tämä nyt kävelee? Ja he katsovat Pietaria ja Johannesta, niin kuin Pietari ja Johannes olisi nyt jotakin erikoisuuksia tässä maailmassa. Niin Pietari astui esiin ja sanoi näille kuulijoille näin. Mitä te tätä ihmettelette? Ja mitä te meitä noin katsotte? Ikään kuin me omalla voimallamme tai hurskaudellamme olisimme saaneet hänen kävelemään. Mutta usko, jonka Jeesus vaikuttaa, on antanut hänelle hänen jäsentensä terveyden, ja sen tähden tämä seisoo terveenä teidän edessänne. Joo. Ei Pietarin hurskaus, eikä Pietarissa oleva mitään ihmeellisyys, vaan usko, jonka Jeesus vaikuttaa, on antanut hänelle hänen jäsentensä terveyden. Se on merkillinen voima tuossa uskossa. Siinä on merkillinen mahti uskossa. Jeesus sanoi kerran opetuslapsille, kun ne ihmettelivät, kun hän kirosi yhden puun, joka ei tuottanut hedelmää, Betania ja Jerusalemin välisellä tieosuudella siellä tien varressa. Seuraavana päivänä Pietari ihmettelee Jeesusta, voi se puu, jonka sinä kirosit, katso, se on kuivettunut juuriaan myöten. Jeesus sanoi, että jos teillä olisi uskoa, sinäpin siemenenkään verran, te ette voisi sanoa ainoastaan sitä, mitä puussa tapahtui, mutta te voisitte sanoa tälle öljymäen vuorelle, kohoa ylös ja heittäydy Välimereen, ja se tottelisi teitä. Ajattele, ei tarvi kovin paljon olla uskoa. Minä olen nähnyt sinapin siemenen, se on perin pikkunen siemen. Jos sen verran on uskoa, niin voi siirtää jo öljymäen vuoren Välimereen, jos tarve vaatii. Ajattelepa, mitä usko vaikuttaa ihmisen elämässä, hänen omaan elämäänsä, hänen muuttumiseensa. Mutta uskolla täytyy olla oikea kohde, ja tämä oikea kohde on Jeesus Kristus. Jumalan poika, hän, joka on kuollut ja ylösnoussut. Usko täytyy kohdistua Jeesukseen, Kristukseen, Jumalan poikaan. Ja kun se kohdistuu häneen, hän antaa pyhän henkensä laskeutua ihmisen ylle. Ja ihminen kokee Jumalan pelastavan ja parantavan ja uudesti luovan voiman elämässään. Jumala on tehnyt ihmeitä kautta aikain. Kun Mooses kerran puhui Israelin kansalle, niin hän sanoi siellä Mooseksen kirja, viidennessä Mooseksen kirjassa, neljännessä luvussa ihmeelliset sanat, kuuntelepas. Sinä, joka epäilet Jumalan ihmeitä, niin mitä täällä sanotaan Jumalan sanassa? Ja aika 34. Tai onko mikään Jumala koettanut mennä ottamaan itsellensä kansaa toisen kansan keskuudesta koettelemuksilla, tunnusteoilla ja ihmeillä, sodalla, väkevällä kädellä ja ojennetulla käsivarrella ja suurilla peljättävillä teoilla, minkä kaiken Herra teidän Jumalanne on tehnyt teille Egyptissä sinun silmiesi edessä. Kun Jumala alkoi viedä Israelin kansan ulos Egyptin orjuudessa, se tapahtui tunnusteoilla, ihmetteoilla ja väkevillä teoilla,
ja Jumalan ojennetulla käsivarrella. Jumala teki ihmeen ihmeen jälkeen. Jos se oli valtava ihme, kun Israelin kansa läksi ulos Egyptistä. Kun oli tuo ratkaiseva yö, jolloin piti lähteä ulos. Niin merkki oli. Sivelkää oven pihtipielet ja oven päällinen karitsan verellä. Keskiyön aikana menee surman enkeli läpi näiden kaupunkien ja läpi tämän maan. Ja siinä ovipielessä, missä ei ole karitsan verta, siinä kodissa kuolee esikoinen. Faraon esikoisesta aina vankilassa olevan esikoiseen saakka. Mutta kun enkeli näkee veren, niin se menee ohitse. Ja siellä sisäpuolella olevat ihmiset pelastuvat. Se oli valtava ihme. Ihmisen osuus oli vain teurastaa karitsa ja sivellä oven päälle verta. Jäädä huoneensa sisäpuolelle ja mennä illalla nukkumaan. Jumala hoiti ihmeellä sitten ne asiat, mitä yöllä tapahtui. Ja kun enkeli käveli läpi Egyptin maan, ja jokaista kodista, missä veren sivelyä ei ollut, kuoli esikoinen. Ja israelaisten kodeista ei kuollut yhtään esikoista. Ja silloin tuo kansa sai lähtökäskyn. Ja egyptiläiset alkoi pakottamaan tuota kansaa ulos. Sen jälkeen tapahtui jatkuvasti ihmeitä. 3 miljoonainen kansa seisoo Punaisen meren rannalla. Faraon sotajoukot lähti perästä siellä. Ja ne on tavoittamaisillaan israelaiset Punaisen meren läheisyydessä. Mutta meri on edessä. Ei ole pienooreja, ei ole ponttooneja, ei ole siltaa, eikä laivaa, eikä proomuja. Mutta miten viedä kansa yli meren? Jumala puhuu vain yhdelle miehelle ensiksi, Moosekselle. Ja sanoo, että menepäs tuonne meren rantaan. Ota sauva, joka on kädessäsi, ja lyö sillä sauvalla, ojenna se meren ylitse, niin se halkeaa kahtia, ja kansa käy kuivaa myöten yli. Ja kun Mooses katselee sitä kansajoukkoa, niin hän näkee, miten kansa on hermostunut ja hätäilee siellä. Me kuolemme tänne, me kuolemme, Faraon sotajoukot tulee, laumat tulee meidän päälle, me kuolemme tänne meren rantaan. Niin ensiksi Mooseksen piti saada tämä kansa rauhoittumaan ja hiljentymään. Että ne tuli lepoon. Mooses sanoi, olkaa te nyt hiljaa. Olkaa te nyt hiljaa ja rauhallisia. Ja katsokaa, minkä pelastuksen Herra teille tänään järjestää. Nyt tulette näkemään sellaista, mitä te ette ole koskaan ennen nähneet, ettekä tämän jälkeen. Olkaa nyt hetkinen hiljaa. Ja kansa rauhoittui. Ja Mooses menee meren rantaan korkealle kivelle. Ja hänellä oli sauva kädessä. Hän ojentaa sauvansa Punaisen meren aaltoja kohden. Ja Raamattu sanoo, silloin vesi jakaantui kahtia. Ja Israelin kansa meni kuivaa myöten toiselle rannalle. Se oli Jumalan ihme. Se oli tuon kansan pelastus. Jumala teki ihmeen ja pelasti kansansa. Ja kun kansa on toisella rannalla ja Egyptin joukot jo alkaa tulla samaa latua perästä päin matkimaan. Jumala sanoi Moosekselle, että ojennappas taas sauvas. Mooses menee toisella rannalla ja kohottaa sauvansa ja ojentaa sen kohti merta. Aallot tulee ja sinne meni Faraon sotajoukot. Sotavaunut ja ratsumiehet meni Punaisen meren aaltoihin ja haikalat sali hyvän päivällisen. Jumala teki ihmeen. Kun kansa vaeltaa erämaassa, sille tulee jano siellä, eikä ole vettä ja 3 miljoonainen kansa. Ei ole pitkä aika, kun me Alpon kanssa olimme siellä Punaisen meren rannalla ja ajoimme sieltä autolla sitten Jerusalemiin, niin me näimme sitä kuivuutta, mikä siellä on. Ei ole vettä, ei ole vettä. Herra sanoi Moosekselle, ota Israelin vanhimpia mukaasi, mene tuonne kalliolle. Horebin luokse. Minä olen siellä sinun edelläsi. Minä menen sinne sinun edelläsi. Mooses ottaa muutamia Israelin vanhimpia mukaansa.
En tiedä, valitsikohan sieltä uskovat vai epäuskoiset vanhemmat, en tiedä. Ei ne kai täynnä niin täynnä uskon henkiä olla ne vanhimmakkaan siellä Israelissa, ainakaan siihen aikaan. Ja tämä joukko menee sitten sinne vuoren juurelle. Edessä on kuiva, karu, punertava kallio. Rosoinen kallio, jota vuosituhansia tuulet ovat tuivertaneet sitä vastaan ja tehneet sitä rosoisen. Aurinko paahtanut ja polttanut. Pöly vaan nousee sieltä, kun tuulen hyminä käy siellä. Niin kuiva, että mitään kuivempaa ei maailmassa ikinä voi olla kuin kallio Siinain erämaassa. Ei ole olemassa mitään, mikä voisi olla kuivempaa. Se on niin kuivaa. Tästä kalliosta pitäisi tulla vettä. Mooses menee ihan kallion viereen. Israelin vanhimmat seisoo siinä takana ja pyörittävät päätänsä. Kaikkeen hulluuteen mekin vanhimmistovellinä on lähetty mukaan. Niin kuin joku saarnaaja oli tässä sanonut, että nuo kaatumatautiset saisi kyllä jo kohta lopettaa. Tarkoitti, että nämä meidän kokoukset on kaatumatautisten kokouksissa. Se on ollut teilläkin saarnaamassa tämä herra aikoinaan tässä kaupungissa ja väkevästi puhunutkin, niin että pönttö on tärissä. Mutta kun ei ole uskoa, niin ei ole uskoa. Ei se ollenkaan merkitse, että on helluntaisaarnaa, että sitten on paljon uskoa. Se voi olla yhtä tyhjä pötsi kuule kuin vanhalla lehmällä, joka on kuukauteen saanut ruokaa. Ei se ole mikään tae siitä, että uskoo Jumalan ihmeisiin, jos jonkun seurakunnan saarnaajan tai kiertävä evankelista. Voi olla missä kirkkokunnassa tahansa. No niin, Mooses seisoo siinä ja kyllähän sen järjettömälle näytti. Että ei se nyt mikään ihme ole, jos siinä epäiltiinkin. Edessä korkea parin kilometrin, tai miten korkea se kallio oli, Horeb lieneekö se, vaan siellä hipoo 2 kilometriä. Siihen aikaan. Ja siinä mies seisoo kuivan kallion edessä ja sanoo veljille, jotka on takana, että nyt tulee pojat pian vettä. Oletteko valmiit ottaa vettä? Ottakaa hattuja päästänne, jos teillä on leilejä, niin vetäkää korkkeja auki. Nyt rupeaa virtaa. Niin ei se ole ihme, jos siinä vähän pojat katselee pitkään ja pukkii toisiansa kylkeen, että onkohan aurinko lyönyt tuon miehen päähän nyt jotakin, että on oikosulkua nyt jossakin. Mutta Mooseksella oli arvovaltaa, kun Jumala oli antanut sitä arvovaltaa. Hän ei ollut itse koskaan ottanut itselleen arvovaltaa. Jumala oli antanut sen. Niin Moosesta oli sentään jonkun verran toteltava. Ja oli sillä sellainen arvovalta, että jos ei totellut, niin saattoi tulla enkeli leiriin ja pisti yhdessä hetkessä 3000 äijää matalaksi. Vaikkei Mooses tehnyt mitään. Oli sillä semmoinen arvovalta, kun se oli Jumalalta saatu, eikä sitä ollut haettu eikä etsitty. Ja sen tähden nämä tulivat, kun Mooses sanoi, että nyt me mennään. Mooses seisoo siinä karun kallion edessä. Ja jos ei Mooses uskonut Jumalan ihmeisiin, niin kuule siitä olisi ollut viisainta lähtiä äkkiä lätkiin. Mutta hän uskoi Jumalan sanaan. Hän uskoi Jumalan ihmeisiin. Hän uskoi, että sen, minkä Jumala on luvannut, sen Jumala voi täyttää. Hän uskoi sen, mitä Jumala oli luomistyössä tehnyt, että hän kutsui olemattomat esiin ikään kuin ne olisivat. Silloin kun Jumala aloitti luomistyönsä maan päälle, ei täällä ollut maata, ei mantua, ei mitään, mutta Jumala kutsui olemattomat esiin niin kuin ne olisivat. Ja ne syntyivät ja maa tuli kaikki ne joukkoineen. Mooses uskoi tähän ihmeitä tekevään Jumalaan. Hän tiesi, että mitä Jumala on sanonut, sen Jumala kädellänsä täyttää, minkä hän on suullansa puhunut. Hän seisoo siinä, katselee edessä karua punertavaa kalliota. Vilkaisee muutaman kerran veljiä, että onko nämä rukouksen hengessä mukana tässä. Toiset mököttää siinä, kun jää karhut. Toiset supisee siinä, voi Jumala, Jumala, älä anna nyt mennä pieleen tämä homma. Herra, auta nyt tuota meidän johtajaakin. Mitä siinä yksi ja toinen ajatteleekaan? Mutta Mooses ajattelee Israelin Jumalaa. Hän ajattelee sitä käskyä, minkä Jumala on antanut. Hän ajattelee sitä 3 miljoonaista kansaa, joka on kuolemassa janoon tuolla muutaman kilometrin päässä, paahtavassa erämaassa. Elämä taikka kuolema,
Se on nyt Jumalan kädessä. Kohottaa kätensä, sauva on kädessä. Katsoo kalliota päin. Herran Sebaotin nimessä! Ja iski sauvalla kallioon, että ensiksi sitä vaan lähti kivenpala irti. Mutta mitä tapahtui? Kallio repesi ja siihen tuli lähde ja aukko. Moosisten veljet, olkaa hyvät ja juokkaa. Juokaa, veljet! Kyllä, jos on jollakin hattu. Voi, kun on hyvää, tule juomaan. Ja ne otti astioihinsa, jota heillä oli mukana. Maistiaisia leiriin. Vettä tuli. Jumala pelasti 3-miljoonaisen kansan ihmeellä, tunnusteolla, voimateolla ja väkevällä teolla. Ja se oli sellainen teko, että kukaan ihminen maailman kaikkeudessa ei olisi voinut sitä tehdä. Ei ollut mitään inhimillisiä mahdollisuuksia ottaa karusta kalliosta puusauvalla vettä. Se oli mahdoton ihmisen se tehdä. Mutta Jumalahan oli sanonut Mooseksella leirissä, minä menen sinun edelläsi ja seison siellä kallion luona. Ja kun Mooses tuli sinne, niin hän tiesi, että täällä on Jumala mennyt jo ennen minua. Ja Jumala teki ihmeen ja antoi kalliosta tulla vettä. Jumala teki ihmeen ihmeen jälkeen. Sitten niiltä raukolta loppui liha siellä erämaassa. Ja ne rupesi marisemaan. Ja kun Egyptissä, siellähän meillä oli kaikkia. Siellä oli kynsilaukka, siellä oli hedelmää, siellä oli lihapatoja. Kaikkia oli yllin kyllin. Ja ne alkaa napisemaan ja marisemaan Moosesta vastaan. Ja koko ajan ne valehteli. Sellainen ihminen, joka on katkera, niin se helposti rupeaa valehtelemaan. Ja liioittelemaan niitä asioita. Eihän niillä mitään yllin kyllin ollut Egyptissä. Ei aina ollut edes silakan raatojakaan, noita selkärankoja. Mitäs yllin kyllin siellä oli? Kun ei saanut kaikkina aikoina edes saviakaan tehdäkseen tiiliä, vaan piti pellolta kerätä olkiakin. Nämä oli nälkäkuoleman partaalla siellä Goosenin maakunnassa, kun niitä rääkättiin ja kiusattiin ja lapsia pantiin niilivirtaan ja poikalapsia ja nämä elukat, mitä krokotiinit vielä söi niitä siellä. Nehän oli niin huutavassa kurjuudessa siellä, kun ikipäivänä voidaan olla. Se on vaarallista, jos ihminen tulee katkeraksi. Silloin hän menettää uskonsa suureen Jumalaan. Jumalaan, jolla on kaikki mahdollisuudet taivaassa ja maassa. Ja ne oli vihaisia, että kun meillä on täällä ruokaa. Herra sanoi Moosekselle, että tämä asia järjestyy huomenna aamuna. Tuli huomenna aamu, Mooses on siellä ylistää Herraa. Herra, kiitos, sinä teet ihmeen tänään. Alkaa tuuli puhaltaa ja viiriäisiä tulee niin paljon leiriin, että ne ei kerkiä edes noukkia niitä. Ja ne söivät niin paljon lihaa, että ne meinas kuolla siihen lihan syömiseen. Sitten niiltä loppui leipä. Niin Jumala teki ihmeen ja antoi joka yö, aamu yöstä 100 mannaa taivaasta, niin kuin härmää. Kaunista, suloista, ihmeellistä, hyvän makuista mannaa. Joka aamu maa oli valkoisena. Ja ei tarvinnut mitään muuta tehdä kuin ottaa korin ja mennä noukkimaan sieltä ja kokoamaan sieltä mannaa. Ja oli leipää koko pitkäksi päiväksi, vaikka olisi ollut puolta enempi kansaa vielä. Ja sitä riitti niin kauan, kun erämaa taipaleen läpi kuljettiin. Jumala teki ihmeen. Kukaan ihminen ei olisi voinut tehdä sitä ihmettä. Ja kyllä se olisi ollut vaikea sellaisena aikakautena. Ajattele, kansa oli 40 vuotta erämaassa. 40 vuotta. Yli 3-miljoonainen kansa. Eihän siellä voinut kylvää, eikä siellä voinut kyntää. Eikä ollut junia, eikä ollut autoja, eikä ollut viljavarastoja, mistä olisi voinut tuoda viljaa ja autot ajaa ja rekka-autot ja muut transistorit. Niin pelit, mitä ne lienee se suuret semmoiset hommat. Ei mitään mahdollisuuksia. Koko kansa olisi kuollut. Jumala teki ihmeen. Jumala teki ihmeen.
ja piti kansansa hengissä. Jumala teki ihmeen, kun hän vei kansansa sitten lopulta luvattuun maahan, kun he kävelivät Jordanin poikki. Sen jälkeen Jumala teki ihmeen jälkeen tuon kansan elämässä. Siellä syntyi kansan keskuudessa monia profeettoja, jotka Jumala valitsi siellä. Ja aina kun tuli tiukka paikka, eikä ollut mitään mahdollisuutta ratkaista sitä inhimillisellä tavalla, Jumala teki ihmeen ja ratkaisi asian. Ja kansa sai avun. Jerikossakin oli vesi niin saastunut, että kun sitä juotiin, niin siitä syntyi kuolemaa. Ja äidit synnyttivät jatkuvasti keskosia, kun joivat myrkyllistä vettä. Ja ne tulee Elisan tykö ja sanoo, että nyt täällä on kuolema meillä tässä kaupungissa. Muuten tämä asiat olisi täällä hyvin, mutta kun ihmisiä kuolee jatkuvasti ja äidit kuolee ja niiden lapset kuolee, kun vesi on niin myrkytetty ja saastunutta. Elisa kysyi Jumalalta, miten tämä asia ratkaistaan. Jumala sanoi, että tee näin. Haja uusi malja ja vähän suoloja. Mene vesien lähteelle ja ota vanhimpia mukaasi ja kaada ne suolat sinne lähteeseen, niin vesi tulee makiaksi. Elisa teki näin. Minä olen muuten kourallani juonut samasta lähteestä ja vieläkin passaa juoda. Ja Elisa kaatoi suolat sinne lähteeseen. Ja sitten kun hän oli kaatanut suolat siihen, sitten hän ylisti Herraa siinä lähteen reunalla. Kiitos Herra ihmeistä, jonka sinä olet tehnyt. Ja sitten hän sanoi Jerikon vanhemmille, olkaa hyvä ja maistakaa vettä. Veljet sieltä ottaa astiolla vettä. Mutta tämähän on hyvää. Tämähän on hyvää. Ja kuolema poistui tuosta kaupungista, sairaus poistui ja keskosia ei enää syntynytkään. Silloin ei ollut nimittäin aborttilakia vielä. Nehän olisi ollut onnellisia, jos olisi ollut aborttilaki. Että jos tarvinnut lääkäriin mennä, olisi aina säästynyt yhteiskunnalta 1500 markkaa jokaista keskosta kohde. Mutta ne silloin halusi vielä lapsia. Nyt ne ei halua niitä, ne pitää tappaa. 48 aborttia tehdään Suomessa vuorokaudessa. 48. Ja jokainen abortti maksaa yhteiskunnan varoissa 1500 markkaa, jos ei tule mitään jälkiseurauksia eikä jälkitautia. Se on kallista lystiä tappaa ihmisiä. On aivan turha puhua Saksan polttouhreista, kun sota-aikana painovat näitä ihmisiä raskaasti sinne ja polttivat niitä. Miten karkeeta se oli, miten järkyttävää se oli. Ajattele, meillä tehdään samaa tekoa. Suomessa, rauhan aikana. Rauhan aikana. Ja valtio kustantaa sen. Se on viisainta lakata osoittamasta sormella muita murhamiehiä, niin kauan kuin itse on mukana tappopelissä. On paras olla hyvin hiljaa. Painaa päänsä alas vaan, koko kansakuntana ja häpeämällä hävetä. Se on viisainta. Voisi saada armon Jumalalta. Elisan aikana ei ollut näin. Siellä sydämet äidit itkemällä itki, kun heidän lapsensa syntyivät keskosina. Että tulti oikein Jumalan miehen tykö kysymään ja lähdetettiin kaupungin vanhimmat Jumalan miehen tykö kysymään, mitä me teemme, koska meillä on tällainen kärsimys, että meidän lapsemme syntyvät keskosena, eikö mitään apua voi tulla. Kyllä apu tuli. Jumala rakastaa elämää. Jumala rakastaa elämää, koska Jumala on itse elämä. Ja Jumala teki ihmeen. Ei mitään kemistiä tarvittu, eikä mitään muuta siilauslaitteita ja suuria teollisuutta siihen lähteen ympärille. Mitä flooraa ja mitä sinne pannaan nykyään Helsinki-Vantaan veteen, joka maistuu. Mä tiedän, melkein pikikin on parempaa joskus kuin Vantaan vesi. Kuinka monta tuhatta kiloa flooraa menee päivässä, ota selvä siitä. Mutta Elisa ei tiedä, että semmoista myrkkyä on olemassakaan, tai puhdistusainetta, tai mitä se on. Jotakin se on vaan. Flooria, niin. On se margariinikin on aika lähellä sitä. Ei ole paljon eroa syömisessäkään, mutta kyllä mä margariinia syön kumminkin, ettei liho liikaa. Suolaa vain veteen. Ei se suola muuttanut sitä vettä. Se nyt järkikin sanoo, pieni maljallinen suola, eihän se voi muuttaa valtavaa vesilähdettä terveelliseksi. Mutta
Elisa vain totteli Jumalaa ja teki niin kuin Jumala oli käskenyt. Ja Jumala teki ihmeen. Jumala henkensä voimalla muutti tuon veden terveelliseksi. Halleluja. Jumala on aina tehnyt ihmeitä, kun hän pelastaa ihmisiä sairaudesta ja kuolemasta ja saatanan synnin vallasta, niin Jumala tekee ihmeitä. Ja kaikkien aikojen suurin ihme on se, kun Jumala lähetti oman ainosyntyisen poikansa Jeesuksen Kristuksen. Koko maailma oli pahan vallassa. Kaikki olivat syntiä tehneet. Kaikki olivat matkalla poispäin Jumalasta, kohti ikuista yötä. Juutalaiset uhrasivat lampaita, karitsoita, mullikoita, vuosi sata toisensa jälkeen syntien sovitukseksi. Mutta sydämet eivät puhdistuneet ja omat tunnut ei puhdistuneet. Niissä oli vain muistutus jokavuotisista synneistä. Ne paastosi. Ne teki juhlamatkoja. Ne antoi almuja. Ne antoi kymmenyksi. Ja ne teki itsellensä käskyjä ja sääntöjä, että ne eivät enää muistaneet edes niiden lukumäärääkään. Mutta eivät vain pelastuneet. Puhumattakaan pakanakansoista, että olisivat kokeneet uudesti syntymisen ja vapauden synneistään. Jumala teki ihmeen. Neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan. Se oli valtava Jumalan ihme. Neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan. Ja hänelle on pantava nimi Jeesus, Immanuel. Sillä hän on vapahtava kansansa heidän synneistään. Jeesus syntyy, kasvaa, elää 30 vuotta kansansa keskuudessa. Menee Jordanille, hänet kastetaan. Jumala voitelee hänet siellä pyhällä hengellä ja tulella. Ja Jumalan ääni sanoo taivaasta, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Jeesus aloittaa toimintansa Jumalan voimassa ja voitelussa, julistaa syntisille syntejä anteeksi, parantaa heidän sairaansa, tekee tätä 3,5 vuotta. Sitten hänet otetaan kiinni, vangitaan ja hänet ristiin naulitaan. Ja hän riippuu 6 pitkää tuntia ristin puun päällä. Ja koko langenneen Aadamin synti pannaan hänen päällensä ja hänet tehdään synniksi. Ja kaikki langenneen Aadamin vankeemuksen jälkeen tulleet sairaudet lyötiin hänen ruumiiseensa ja hän kuolee ristillä. Ja hänen verensä vuotaa maahan, Golgatan kummu. Ja hänet otetaan ristiltä alas, kuollut mies, verta vuotanut, muodottomaksi hakattu mies otetaan ristiltä alas ja pannaan kalliohautaan. Kivihaudan suulle Pilatuksen sinetti, vartiosotilaita vähintään 16 vartioon. Mies on käärittynä kääriliinoihin haudassa 3 yötä ja 3 päivää. Mutta kun pääsiäisaamu tulee, Jumalan ylösnousemusvoima tulee alas taivaasta. Menee läpi kalliohaudan, tuon vuoren, joka oli siinä haudan päällä, koskettaa Jeesuksen ruumista. Ja Jeesus nousee ylös tuolta kiviseltä paadilta, missä makasi. Nousee ylös kirkastetussa ylösnousemusruumissa. Kävelee ulos haudasta. Kivi väistyy, sinetti murtuu, sotilaat kaatuvat maahan kuin kuolleena. Ja Jeesus osoitti elävänsä. Keskustelee Marian kanssa, muutamien naisten kanssa.
Sano viekää sana minun vellilleni ja Pietarille, että he menevät Galileaan, sillä siellä he saavat minut tavata. Ja he kohtaavat siellä ylösnouseen Jeesuksen Kristuksen, Jumalan aina syntyisen pojan. 50 vuorokautta tämän jälkeen hän öljymältä nousee, 40 vuorokautta tämän jälkeen hän nousee ylös taivaaseen. Istuu Jumalan valtaistuimen oikealle puolelle. Ja 10 päivän ylösnousemisensa jälkeen hän helluntaina lähettää Pyhän Hengen voiman ja voitelun. Sen saman voiman, joka herätti hänet kuolleista. Saman voiman hän lähetti helluntaipäivänä maan päälle. Ja se voima on maan päällä vielä tänä päivänä niiden kohdattavissa, jotka uskovat Jeesukseen Kristukseen. Ja ajattele, tässä on ihmeiden ihme. Mies on kuollut ristillä lähes 2000 vuotta sitten. Haudattu, noussut ylös, noussut taivaaseen, istuu valtaistuimella. Ja tänä iltana Pyynikin urheiluhallilla tämän miehen sovintoveri puhdistaa syntisen sydämen. Siinä on ihme. Se on vielä suurempi ihme, kun Mooses löi sauvalla kallioon. Suurempi ihme, kun Elisa heitti suolat lähteeseen. Suurempi ihme, kun mannaa satoo. Ja suurempi ihme, kun viireisiä lensi. Suurempi ihme, kun Israel meni punaisen meren poikki. Että Jeesuksen Kristuksen veri tänä iltapäivänä puhdistaa syntisen sydämen. Se on ihme. Veri, jota kukaan meistä ei ole koskaan nähnyt. Ei koskaan käsin kosketellut. Mutta veri, joka puhdistaa sydämen ja oman tunnon puhtaaksi, kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. Ja tapahtuu ihmisen elämässä uudesti syntymisen ihme, jota ei Nikodemus voinut ymmärtää millään, kun Jeesus puhui uudesti syntymisestä. Niin Nikodemus sanoi, eihän se voi tapahtua. Miten ihminen voi vanhana uudesti syntyä? Miten ihminen voi? Eihän hän voi enää mennä äitinsä kohtuun ja syntyä. Mitä sinä, mestari, opettaja, puhut? Se oli niin suuri ihme, että Nikodemus ei voinut tajuta, että ihminen voi uudesti syntyä. Nikodemus uskoi kaikki Jumalan ihmeet, mitä Jumala oli tehnyt Israelin kansan elämässä Egyptistä lähtien. Ja ihmeet Abrahamille, Iisakille ja Jaakobille. Kaikki nämä Nikodemus uskoi nämä ihmeet. Mutta hänen päähän se ei millään meinannut mennä eikä sydämeen, että ihminen voisi vanhana syntyä. Se on kyllä ihme, eikö? Tulee niin kuin eilen iltanakin, tuli vanhoja setiä, vanhoja tätiä. Mä kysyin, ootko sä pelastunut? No en mä tiedä. Onko sä uudesti syntynyt? Mitä se on? Mitä se on? No haluatko sinä saada nyt syntis anteeksi ja pelastua tässä ja nyt? Haluan. Jeesuksen Kristuksen nimessä vapautan sinut sinun synneistäsi nyt. Kiitos. Vaikka järki ei sitä tajunnut vielä vanhalla sedällä ja vanhalla tädillä. Mutta sydän koki jotakin. Jumala uudesti synnytti ylösnousemusvoiman kautta ihmisen elävään uskoon. Se on ihme. Se on ihmeitten ihme, että vanha mies ja vanha nainen, nuorukainen ja neitonen, kokee uudesti syntymisen ihmeen. Ajattele, että ihminen voi syntyä 2 kertaa täällä maailmassa. Ei 200 kertaa, niin kuin joku opettaa. Suomessakin on sellaista oppia jo, että synnytään välistä hiireksi. Mutta jos oli oikein hiirenä vaikea ja ei oikein sopeutunut hiiriperheeseen, niin syntyy rotaksi seuraavan kerran. Sitten voi tulla kameljontti ja sitten lammas ja sitten voi syntyä vaikka Idi Amiksi. Ja sitten jos ei elänyt kiltisti, niin sitten voi syntyä vaikka miksi muuksi taas tahansa. Ja iso isäksi ja iso äidiksi. Ja ei tällä tavalla kuule. Tämä on hömpötystä. Täyttä höpötystä, jolla ei ole mitään perustusta ikuisuudessa eikä Jumalan sanassa.
Ihminen syntyy ensiksi lihan mukaan ihmiseksi, sillä Jeesus sanoi, mikä lihasta on syntynyt, on liha. Ja mikä hengestä on syntynyt, on henki. Ja tämän savikotelon sisäpuolelle syntyy uusi elämä, kun ihminen uskoo Jeesukseen Kristukseen. Hän uudesti syntyy Jumalan lapseksi ja pelastuu. Ja se ei ole mikään haave eikä unelma, jota toivoo joskus, vaan se on tapahtunut tosiasia, että ihminen tietää, nyt minä olen pelastettu, nyt minä olen Jumalan lapsi, minun syntini on annettu anteeksi. Jumala on tehnyt ihmeen minun elämässäni. Ja näitä ihmeitä tänä päivänä täällä Herra haluaa tehdä satoja. Jeesus haluaa uudesti synnyttää jokaisen kuulijan tänään, joka ei ole kokenut vielä pelastusta. Ja se on myöskin Jumalan ihme, että Jeesus parantaa sairaita ihmisiä. Mutta se ei ole mikään vaikeus Herralle. Mitäs vaikeutta siinä on? Hän antaa vain pyhän henkensä laskeutua sairaan ihmisen ylle. Sairas ihminen uskoo, että Jumalan voima tulee minun päälleni ja Jeesus parantaa minut ja alkaa ylistämään Jeesusta. Ja hän parantuu. Ja sairauden vallat ja voimat, mitä ne liekään ihmisen olemuksessa, niiden on paettava. Ja ihminen kokee ruumiinsa terveyden ja alkaa tekemään jälleen terveenä työtä. Se on Jumalan ihme. Me ihmiset emme saa sitä aikaan, mutta Jumala saa sen aikaan, sillä Jumala on saanut paljon suurempiakin asioita aikaan. Nyt aika on riettänyt ja me ylistämme yhdessä Herraa. Te olette istuneet pitkään, noustaa välillä ylös ja annetaan kaikki kunnia sille Herralle, joka tekee ihmeitä ilman määrää. Ilman määrää, Raamattu sanoo, hän tekee ihmeitä ilman määrää. Ja nyt me emme ajattele kaukaista menneisyyttä, vaan että Jeesus tekee ihmeitä tänä päivänä tässä hallissa. Pyhän hengen voiman kautta, sillä Jumalan henki lepää sinun ylläsi juuri nyt. Raamattu sanoo, viimeisinä päivinä minä annan henkeni levätä kaiken lihan yllä. Näin on kirjoitettu. Ja Jumala ei voi valehdella. Ja siellä missä hänen henkensä on, siellä tapahtuu ihmeitä. Syntiset pelastuvat, sairaat parantuvat,